Mitä siitä maailmalle kertoisin, mitä laulaisin ilon sävelin? Miten tuvat töitä löytää janoisin, tai taidekadun läpi kävelin? Käy kylän kulku harteilla halosten, tai ringetten, niin meille sanotaan. Eikä unohtaa voi syrjänurkkaa paloisten, kaukaa vasta vauhtiin ponnistaa. Korvaan kuiskaa mieli turhan kyyninen, onhan kaikesta jo mennyt hikuisuus. Mäki Väisälän on toisen tyylinen, Sari kengät naulaan nosti 96. Mistä löytää vaihdetta suurempaa, sitä hapuilen suoraan tiedä en. Vai onko edes tarvetta uudempaa, onken narraan uuden ahvenen. Korven taustat tiedemältä kulkivat, toivat nimen koulun lehden aseman. Edistyksen kunnan mielin sulkivat, sivuilla Ahon teoksen asevan. Sama tyyli hioin ja sorvasin, tiivisti tahdoin jäsentää. Vaan kertosäkeen vihellyksin korvasin, kas kiintopisteen ken vois tähdentää. Lapinlahti haasteena lyyrikon, miten koota kaikki yhteen sanomaan. Kertsi poppirallatusten tyyli on, kämpääni nahkaa kynsin haromaan. Mitä Lapinlahti onkaan nykyisin, ehkä pallon suon näppiin kuulijan. Sitä minä ensin sulta kysyisin. Ja vastaus kuuluis.